Tässä Lumotalkkarin toimintamallissa VVO ostaa Lassila Tikanoja Oy:ltä 28 kiinteistönhoitajan ja kahden työnjohtajan resurssin, jotka hoitavat vain Lumo- ja VVO-kohteita. Lumotalkkarin toimintamalli koskee pääkaupunkiseutua, 18 000 vuokra-asuntoa, yli 2500 kiinteistöä, jossa palataan ennäs talonmiesmalliin. Meillä on nimetyt lumotalkkarit jokaisen talon kiinteistöhoitotehtäviin. Lähtökohdat lumotalkkaritoimintamallin kehittämisessä oli ehdottomasti asukkaan palvelutason nostaminen nykyisestä. Ykkösasia meille on meidän asukkaidemme asukaskokemus. Kiinteistöhuollossa tärkeitä asioita on asukkaalle näkyvät asiat, missä kunnossa ulkoalueet ovat, sisäänkäynnit, hyvin pienet seikat, jäteasemat muun muassa. Lumotalkkari vastaa lumen aurauksesta ihan päivittäisiin pieniin huoltotoimenpiteisiin. Periaatteessa kiinteistöhoito jatkuu niin kuin ennenkin. Nyt vaan on talokohtaisesti nimetty talonmies, joka huolehtii kokonaisuudesta. Uskomme, että nyt meidän talokohtainen tuntemus kiinteistöhoidossa kasvaa huomattavasti aikaisemmasta. Ja myöskin yhteistyö VVO-henkilöstön ja kiinteistöhoitohenkilöstön välillä kasvaa ja rajaedat madaltuvat. Lassila & Tikanoja on VVO:n suurin ja tärkein kumppani kiinteistöhoidossa. Pääsääntöisesti homma toimii hyvin. Toki aina tulee vastaan haasteita, mutta oleellisempaa on se, että niistä päästään eteenpäin. Lassila & Tikanojan organisaatio oli kaikista valmiin toteuttamaan tämä meidän Lumotalkkarin toimintamalli. Heillä oli valmiit henkilöt jo suureen osaan toimintakenttää valmiin. Lassila & Tikanoja suurena yrityksenä pystyy täyttämään myös muut resurssitarpeet.